vähän siihen kun tuohon. Kyllä se aina meni nukkumaan ja muistit käyvät kaapassa, niin minä sanoin, että minä tarjouksesta ostan tämmöstä. Sitten se kuuluu. Ai ei. Ei se hoksottu. Ei se hoksottu. Eikös ne ole tämä auki, että se ei kuulu. Ja mä ottaa kasvisi sinne, se sattuu herremään. Ei kyllä se hyväksyy, mutta pitää aina olla joku jemma. Hyvä. Ei se huomannutkaan. Minäpä lähdin kiikkuun istumaan vähän aikaa. Hyvä.